tällaisen kirjoitelman täältä internetistä. Tällainen Viljami Raudaskoski-niminen tyyppi. Tämä on ennustanut muun muassa niin tämä on ennustanut muun muassa, mun pitäisi nyt katsoa tästä, että tämä on ennustanut välirauhan joskus aikoinaan ennen sitä. Ja sitten tämä on ennustanut, että sodan loppu on lähellä, kun Torniossa noustaan maihin. Sitä ennen hävitetään Rovaniemi niin, ettei siellä jää kiveä kiven päälle. Eli Lappihan pistettiin matalaksilla. Tämä tyyppi on ennustanut sen, ja se piti paikkansa. Seuraa rauhan aika, jolloin nopeassa tahdissa jälleen rakennetaan sodan aiheuttamat tuhot, mutta uusi sota puhkeaa vielä tämän sukupolven aikana, eli sen sukupolven aikana, joka näki toisen maailmansodan. Se alkaa Israelista ja Egyptistä ja se vetää syövereihinsä koko maapallon. Se on monin verran tuhoisampi kuin sitä edeltänyt ja se aiheuttaa kaikille kansoille suuria kärsimyksiä. Tämä sota on kauhea, mutta se ei kestä kauaa. Sen loppu on lähellä, kun joukot nousevat maihin Porin seutuvilla. Eli seuraavassa sodassa, kun Porin seutuvilla nousee joku joukkio maihin, niin sitten on hommelit vähissä. Mutta kukaan ei selviydy voittajana tulevasta sodasta. Sen aikana käytetään jotain uutta tuhoasetta. Ennustus on tehty vuonna 1939, joka tekee hirvittävää jälkeä. Brittein saaret vajoavat miltein kokonaan mereen. Sama kohtalo on puolen Italian osana. Venäjä elää silloin mahtinsa suuria päiviä. Sitä ei pysty kukaan voittamaan. Myös Yhdysvalloissa tapahtuu suuria muutoksia. Ja ja sitten täällä ennustetaan, että joskus hamassa tulevaisuudessa tulitikku laatikon kokoinen mitätön ainemäärä pystyy lämmittämään ja antamaan voimaa kokonaisille kaupungeille. Ja tämä on kerrottu, tämä kaikki on kerrottu joskus 1939-40. Ja tämä kaveri on ennustanut muun muassa ennen kuin näitä juttuja on edes ollut, niin puupönttö joka pöydällä saarnaa. Tulee olemaan puupönttö joka pöydällä saarnaa eikä kukaan kuuntele. Ja toinen laatikko jonka etuseinä on lasia ja siinä näkyy puhuvan ihmisen kuva. Ja tämä on ollut 20-luvun alussa, kun tätä on tämä kaveri sanonut. Telkkari on tullut 55 ja radio on tullut 21. Että Vuonna 1948 tämä kaveri
on kertonut muun muassa, tämä sama kaveri, mikä on nyt nämä Italian ja Britannian tuhot ja nämä, mitä mä nyt äsken kerroin, ennustanut, niin tämä on kertonut vuonna 1948, että tulevaisuudessa tiet tervataan. Tulevaisuudessa tiet tervataan, ja jos asfaltti ja öljysora on ollut, niin mustaahan se on kuin terva ja haisee sille. Kaveri on myös ennustanut satelliitit, raketit ja ihmisen menemisen avaruuteen. Että jos tämä ihan niin kuin silleen oikeasti pitää paikkansa, niin nämä asiathan pitää paikkansa, mitä hän on ennustanut. Niin tulevaisuudessa on, tulevaisuus on todella synkeä. Ja onko nämä nyt sitten Naton joukkoja nämä, mitkä sieltä Porista tulee tämän ennustuksen mukaisia juttuja, niin onko ne Naton joukkoja, mitkä sieltä tulee? Ja eihän tässä oikeastaan mitään voi kun ihmetellä tätä hommaa. Ja sitten tosiaan, niin täällä on Eurooppaa koskevasta sodasta, on mainittu sen verran, että sota alkaa siitä, kun Venäjä häviää sisäisen kapinan, kun kansa nousee hallitusta vastaan. Siellä alkaa suuri ruumiin nälkä, hirven nälkä, hiiren nälkä ja hengen nälkä. Neuvostoliiton tapahtumat etenevät niin nopeasti, että maan pääherrat joutuvat hakemaan turvapaikkaa Suomesta. Neuvostoliiton osavaltiot, eli Venäjän osavaltiot, itsenäistyvät kaikki. Sota on oleva lyhyt, mutta ankara, ja sitä lieventää se, että se käydään kylmänä aikana. Elämä on koko Euroopassa hyvin sekavaa, eikä sodasta selviä yksikään Euroopan valtion voittajana, vaan kaikki häviävät. Isot vallat tappelevat saaliin päältä ehkäpä Suomessa. Erään toisen ennustuksen mukaan vielä se Venäjä tulee Suomeen, eikä sille sitten voi mitään. Ja sitten täällä on tulevasta nälänhätää luvassa, ja ei tää, jos näistä edes osa pitää paikkansa, niin ei oikeasti ole hyvät tulevaisuuden visiot. Mutta miettikää, puupönttö, joka pöydällä saarna. Tuossahan on yksi puupönttö, tuossa noin, tollanen. Se on kyllä vähän uudempi puupönttö, mutta puupönttö, mikä puupönttö. Ja sitten toinen laatikko, jonka etuseinä on lasia, ja siinä näkyy puhuvan ihmisen kuva. Tällaisen mä täältä internetin syvistä syövereistä löysin, ja te voitte itsekin Googleen laittaa, niin Vilhelmi Raudaskosken ennustukset. Niin tulee vaan nyt mieleen sitten, että mistä tämä tyyppi on voinut tietää ton puulaatikko, minkä yksi seinä on lasia, vai miten se meni. Niin tässäpä sitten sitä pohtimista. On tässä Raamattuunkin vedottu sitten, mutta
mutta esimerkiksi tiet tervataan, niin kyllähän toi nyt ihan tarkoittaa sitä, että asfalttihan siihen on vedetty. Eihän siihen aikaan mitään asfaltteja missään ollut, kun tämä herra on tämän ennustanut. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa ja muistetaan liittyä sinne NATOon, että ennustus toteutuu. Näkemiin.